No niin, nyt Conchita-Wurstista joukkueesta Minna Vilmi Aidan kanssa tykittää menemään radalle. Viimeinen keppiä tekemättä korjataan ja sitten lähdetään matkaan. Pela. Vauhdilla menee pikkuvirheitä matkaan, ne kuuluu kovaan. Sitten puhutaan, että katsotaan kontakti menee hienosti. Hyvä. Tälläkin Xena menee hienosti pieniä kauneusvirheitä. Tikkis Kitinieminen Conchita-Wurstit joukkueesta. Matkassa jo. Näpäs käy vähän kurkkimassa noita väliaikatietoja. Viimeisenä hyppynä täytyy kiertää vielä toisenkin kerran. Kilpailevissa makseissa joukkupaikkaa pitää edelleen Bodybollien joukkue. Toisena Kroatian taimikoirat, Croatian Black Power. Tosta jotta on selvä. Kolmantena Novaskotien noutaja Maxitollot. Neljäntenä Malinoisjoukkue Vedoton Irti. Viidentenä Iso Villat. Bodybollien joukkue Team Auneli on 6. Kun nämä Wurstit joukko on mennyt, niin pitää toi tuomari ottaa kysely, että mitä ne uudet käsimerkit mahtu tarkoittaa. Ja makseis vielä 7. Snautzerin joukkue ja illan mestari Snagit. Jaha, mitäs aika lähtee? Joo, siihen se on. Siihen menee. Ja nyt se mahtaa mennä Tammisen Suvituuli ja Sona. Kilpailevissa pedeissä niin johtopaikkaa pitää Espanjan esikunnajoukkue Chico et Senioros. Toisena joukkue Roblins Rönnin lapset. Kolmantena Savoin Espanjan vesikoira.